Ja nyt on arvostelussa Lidlistä ostettu halpahko euro 7, ei kun perkele, euro 80 suklaalevy, white chocolate, valkosuklaata ja vähän erilaista testattavaa taasen. Ei mitään kovin juomapitoista. Maistetaan, eli testataan. No, minä olen ehkä koskaan eläessäni syönyt mitään valkosuklaata muuta kuin tätä. Tarkoitan, että maku on kyllä aika omituinen minun suussa. Varmaan eka kerta kun syyn tätä, mutta helvetti. Minä syön yhtä pallaa ja tää maistuu niin sokerisilta. Oi perkele! Kusetusta! Saatana! Vittu mä annan sulle 1/5! Sinne vittu meni jo, se meni sinne. Heippa!